Puhuko! Hiljempaa! Okei. Ei vitsi. Anteeksi, minulla ei avoimet. Teidän sun auto piipittää jotain. Okay. En mä usko, että tarvii. Miksi et tarvii? Sä, nyt sä valehtelit. Eikä sen pakko sammuttaa. Niin on, että tästä loppuu joku muisti. Moikka moi ja tervetuloa minun videon pariin. Mulla on täällä kaksi pinskun tosi hyvää ystävää. Eerin ja Tea. Hello. Ihanaa, kun te tulitte. Ihanaa olla täällä. Vähän sanoin Pinjalle ennen kuin se lähti, niin että jos sä pysyt siellä... Voi vitsi. Oli auki. Niin pahasti. Niin, siis sanoin Pinskulle, että jos se pysyy siellä talossa, niin mä pyydän Eerinin ja Tean tänne ja jutellaan vähän VP:stä ja sitten, että miten Pinsku menee. Hei, mä haluan ekaksi kysyä teiltä, että miltä teistä tuntuu, kun te kuulitte, että Pinja on menossa. Mut siis mulla tuli ekaksi mieleen silleen, että VP tuntuu semmoiselta tosi iso, tai se on pienestä asti, jos sellainen iso ohjelma, ja silleen, että sun kaveri menee sinne, niin tuntuu, että sä on saavuttanut jotain niin isoa. Miltä se teijästä? Se on vaan hassu, tai mulle se tuntuu jotenkin hassulle, mut sit kuitenkin se tuntuu silleen normaalin nähdä Pinjaa jossakin telekkarissa esiintymässä. Niin, ja sit kun saa seuraa sen arkipäiväistä elämää, kun tietää millainen se on, ja sit nähdä se niitten muitten seassa. Tuliks teille semmonen olo, että olis ylpeä kaverista? No on se ehdottomasti, ettei kukaan meidän ikäinen on päässyt näin pitkälle. Mm. Niin. No nuorinhan se on siellä talossa. Siis se on tosi jännä seurata sitä, koska mä seuraan, tai musta tuntuu, että mä koko ajan seuraan sitä Pinjan silmin. Että mun tulee semmonen koko ajan semmosia ajatuksia, että mä tiedän jotenkin, mitä Pinja ajattelisi tossa tilanteessa. Kuulostaa tosi kriipiltä, mutta musta tuntuu, että sen eleet pystyy seuraa. Joo. Tai silleen, kun on tottunut siihen, että se tekee tietyn ilme, jos se miettii jotain tiettyä, niin mä pystyn jotenkin kuvittelemaan, että kenestä se ajattelee mitä silleen tilanteessa. Silleen, että näkee tavallaan sen silmiin siellä. Onko sulla sama? No joo, ei sit pysty myös, mä pystyn kuvittelemaan, että Pinja ajattelee sitä eri ihmisistä ja sitten miten Pinja sitten on niiden seurassa käyttäytyy. Niin joo, että kuka ärsyttää sitä tai jotain. Joo. Ehkä mä en oikein tiedä, että kuka siellä ärsyttäisi Pinskua. Mun mielestä Pinja tykkäs kyllä siitä kellystä. Ja tosi joo. Hyvin tuli sen kai juttu. Joo, niillä silleen kieli tai semmonen synkkas, että ne koko ajan ymmärsi toisiinsa. Joo. Ehkä sit sama sen Saaran kanssa. Ehkä se johtuu iästäkin. Mä huomasin, kun oli semmoinen tehtävä, kun Pinja oli se reporteri. Se oli kestänyt päivän, niillä oli niitä mielenosoituksia ja Pinja sit haastatteli siinä. Sitten tuli vielä semmoinen, että Pinja sai niitä väittämään, että se luki aina. Ja sitten oli väittämään ja sitten se aina pyysi kaksi tyyppiä sinne eteen. Mä huomasin jossain vaiheessa Pinjan silmistä, että se oli ihan väsynyt. Et mä luulen, että varmaan samanlainen olo, kun joutuu pinnistelemaan koulussa tunnilla. Niin, että silleen ei jaksa, mutta on pakko vaan vääntää. Mä voin kuvitella, etenkin kun se on nukkunut siellä pinnasängyssä. Niin, miten sen pitää nukkua niin monta yötä? Mm. Varmaan just kun se on pienin tai nuorin siellä, niin sitten tulee väkisin ängetään, mutta mä niin tiedän, että se unen laatu on niin huonoa. Pinjahan nukkuu vaikka kolmeossa seisoalle. Siis sehän on tosi hyvä nukkua. Mm, eikö se herää mihinkään, mutta... Sitten niillä tuli jotain kiistaa niistä sängyistä. Pinja ei kyllä ollut siinä mukana, mutta jotain niitä alkoi ärsyttää, just kun se Roosa oli siinä parhaimmassa sängyssä. Niin, ja se kuorsas. Joo. Mä olen myös miettinyt sitä, kun se on ollut koko ajan aina esillä. Eli koko ajan keskittyy olemaan siinä, niin se on tosi väsyttävää, ja sitten kun saa unta tarpeeksi, niin sitten aina painaa loppujen lopuksi. Niin, ehkä. Mut siis ootteko te huomannut sen, miten Pinjalle on mitään roolia siellä päällä? Siis se on ihan samanlainen kuin se olisi himas. Ihan oma itsensä. Jep. En mä tietenkään mä en tunne ketään niistä muista, mutta mä huomaan ainakin, että Pinjalle ei ole mitään sellaista roolia. Eikä sillä ole mitään sellaista ennakkoluuloa, että kaikki nyt täällä tietää, kuka mä oon. Tai silleen, että se esitteli itsensä ja... Tosi silleen ja sit se, että se silleen mielenkiinnolla seuraa jokaista keskustelua, mutta et täysin erilaisia ihmisiä, niin miten hyvin se pystyy sulautuu siihen ja ottaa keskustelua ihan randomin kanssa. Mä on ihanaa pidän kaikista läsnä koko ajan, siis se ei ole äänessä näin, se kuuntelee siihen koko ajan vieressä. Tuli myös mieleen toista, kun mä katsoin eilen 2007, niin Pinja makas vaan siinä lattialla sillain paidasta ja kainalaisreikistä. Joo! Sitten mä joutin nenää tälleen vaan joo, mä
huomasin, että sillä oli niinku se musta poolopaita. Sitten se oli niinku näin. Hirveät reijät kainalossa. Unohtaa, että sitä kuvaa. Se oli niin suosta. Mä oon kattonut, niinku, että onko sillä niinku ehjät sukat, mutta ne varmaan on ihan ehjät. Semmoset pinkit, varmaan 10 vuotta vanhat. Mitenköhän se on pärjännyt siinä pyykinpesussa? Mut siis silloin yksi aamu oli semmonen tilanne, että Pini oli sen pinnasängyssä. Sit se Janne tuli, ne aamulla heräili. Sit Pinja istui sen pinnasängyssä. Sit se Janne oli niinku, että Pinja hei, että mä pesen sun pyykin. Ja sit eikö sä sanonut jotain, että lasten pyykit pitää pestä? Joo. Se oli ihan sika hyvä silloin, kun sillä jäi joku porkkana tai joku pöydälle ja sit joku huomaa sille. Mä tiesin jo siinä vaiheessa, että se on ihan sellainen Pinja. Eikö siis vaikka joku siivos sitä pöytää, olisiko ollut Markku tai joku, sit se oli silleen, että saatana, joku jättänyt porkkana tänne. Se Pinja tulee minuutin päästä, että ei niin porkkana. Tyypillistä. Mitä te luulette, että pääseekö Pinsku pitkään? Se on ainakin, siis siellä on just kun me puhuttiin, että siellä on niin monta vahvaa persoonaa, mutta Pinja on kyllä niistä vahvimmista. Koska se on aina ollut semmoinen heittäytyjä, niin kuin joka, että se ei silleen niin kuin ala vastustelemaan jotain. Niin mä haluan tehdä. Ja muutenkin semmoinen niin kuin asenne. Mut tossa kun oli sunnuntaina se, että kaikki oli äänestyksessä, niin siis mä olin niinku, mä välillä mä ajattelin, että mä en pysty kattoo tätä. Pinja oli välillä toisiksi viimeinen. Joo, sit oli välillä toinen siellä parhaimmissa. Se vaihtui niin paljon. Joo, sit se oli välillä kolmanneksi paras. Joo. Sit mä laitoin jossain vaiheessa Teijalle viestin, niin kuin, että nyt laita sun some laulamaan. Jännä, kun ne äänittelee niin paljon kaikissa niissä äänissä. Mä luulen, että se johtuu siitä, että siellä ei kuitenkaan ihan hirveästi niitä äänestäjiä ole. Mäkin just mietin, että oikeasti jos kaikki äänestäisi, ketkä katsoo, niin miten erilainen se voisi olla se tilanne. Niin on ihana. Mä tykkään siitä ihan hirveästi. Toisaalta, että se on ihana, tosi lämmin tyyppi ja kaikkea, mutta toisaalta sitä saattaisi ehkä ärsyttää se. Semmoinen liikapuheliaisuus ja semmoinen. Mut Markku, musta tuntuu, että Pinja ja Markku ehkä viihtyy keskenään. En mä niin ole. Olisikin Janneista tykkää. Musta tuntuu, että se viihtyy sen Jannen kanssa. Liukulentää juttu tai semmoinen huumori. Joo. Sillä Jannella on ihan älyttömän hyvä huumori. Niin onkin. Sit kun Pinsku tulee, niin pidetään bileenä. Siis oikeesti semmonen tosi jotenkin, ei haikea olo, mutta tosi outo olo. Sen takia, ettei voi silleen soittaa, laittaa viestiä, ei näe mitään päivityksiä. Laita sen puhelimen, niin mä vastaan. Ei, mut silleen, sit kun näkee jonkun päivityksen, niin se tuntuu tosi silleen epärealistiselta, surrealistiselta. Pini on käskenyt laittaa siihen ajastettu julkaisu. Joo. Niin sit niinku kaikkea etten sen näitä julkaise. Siis mä vastasin tänäänkin että äiti julkaisee, että se ei oo mikään salaisuus. Pinja päiväkirjahuoneessa. Mutta vaan. Siis Pini on tehnyt mulle todella tarkat ohjeet. Näkisin. Onko? Siis se on niinku vaikka kuinka monta A4:sta. Ja joka päivällä mitä. No niin. Niin mä ymmärsin, että Pini olisi ottanut hirveästi jotain vaatteita mukaan, mutta silloin koko ajan vaan se joku rekku teepaita ja sitten ne college-housut. Joo, ja se sama huppari, mikä siinä on aina. Mutta on siis silloin aina kiva asua niissä. Onko se häätöäänestys, missä mä oon siellä kaikki? Se oli makea, kun sillä oli yksi päivä tukka vedetty taaksepäin. Joo, silleen nutturalle tiukalla, vaikka se ponnari. Niin no sekin oli, mutta se että kun sillä oli jätetty takaa vähän kiharaksi, ja ne oli vapaana ne hiukset ja sitten taaksepäin. Mitä te olette tykänneet noista tehtävistä? No mun mielestä ihan jees. Tai ne on mun hyviä. Niin jos miettii, että ne on vaan semmosia lyhyitä tehtäviä, eikä niin pitkiä. Niin ja kaikki pystyy osallistumaan, että ne on ollut semmosia. Joo. Ja oikeesti monipuolisia, tai silleen, että on ollut mielikuvitusta, joka on keksinyt niitä tehtäviä. Niin. Aluksi musta tuntuu, että Pinja saa tosi vähän ruutuaikaa. Ei näkynyt ollenkaan. Sitäkin vaan kerran päiväkirjan huoneesta yli ekojen päivän aikaa. Ehkä nyt enemmän sitten, jos miettii sitä se eilinen, kun se oli se haastattelu tai se toimittaja siinä, niin se ehkä enemmän. Tuolla just kun mä oon noita kommentteja katsonut, niin just siellä aluksi oli, että kun ei puhu mitään. Ja. Mut sit joku sanoi, että erittäin kohtelias ja mukava nuori nainen. Musta tuntuu, että Ronille ja Pinskulle kyllä, kun ne tuntee. Joo. Sillä lailla, että niille synkkaa. Siis silloin, kun pitäis vielä odottaa tuntuu. Ei se haittaa.
Mä en muista kumpi niistä tuli eka. Heti kun ne näki niin kuin toisen sanoi. Niin joo, Roni pomppasi pystyyn ja niin sieltä pöydän päältä ja päältä päästä ja sitten juoksi pieskuluoksi. Niin, kun ne tuntee tosiaan, niin kuin, että Roni on paljon ollut niin kuin meidän auton kyydessä, kun ollaan matkustettu jonnekin minkkiin. Ja teidänkin haluaisi istua takapenkillä Ronin kanssa. Aivan vasta. Miten se finaali menee? Onko siinä kolme? Mä luulen, niin kuin, että se menee varmaan samalla lailla niin kuin noissa muissakin BB:ssä, missä on, ne on 3 kuukautta. Niin tota, kukaan jää niin kuin yöksi yksin taloon. Et siinä niin kuin viimeisenä päivänä varmaan... Onko se ollut 5 varmaan siellä on. Ja sitten niin kuin sen illan aikana tippuu niin kuin sit pikkuhiljaa. Mikä tossa on pointtina nyt, että tää julkiskausi on niin kuin lyhyempi kuin normikauden? 2013 oli ekan kerran julkista. Mun mielestä se oli vähän pidempi. Niin onko se ajateltu jotenkin, että nyt on pakko päästä takaisin duuniin? Niin, silleen? Joo. Ja mä luulen, että ei Pini olisi lähtenyt, niin kun siellä olisi pitänyt 3 kuukautta. Niin. Mikä sun fiilis muuten oli siitä, kun sä et niin... No kun mä oon hirveä BB-fani, niin sitten niinku tota... Oliko se semmoinen paniikki, että ei, toi mun tytär lähtee pippurateriin? No siis ihan innoissaan mä olin, mutta sitten niinku, kun se lähestyi, niin se, että se on lähössä. Joo. Niin sit mä ajattelin, niinku, että miten se pärjää siellä, niinku, että... Eihän se ole koskaan ollut pois kotoa, ehkä viikon, kun se oli siellä Lapissa se metsähaaste. Joo. Mut hyvin toi on pärjännyt. Pidetäänkö me taukoja, mietitään vielä vai? Mitäs me äsken, meillä oli tosi hyvät keskustelut tuossa ulkona, kun käytiin. Niin, siitä, että millä perusteella valittiin tonne taloon. Et onko se, niinku, se jotenkin ajateltu sinne sille aina taso? Siis ne on kuitenkin erityyppisiä, eri ikäisiä. Niin, mut koska... jotenkin, onks niissä niinku jotain samaa? Musta tuntuu taas, että niissä ei oo mitään samaa. Ei munkaan mielestä sinänsä. Siis Pini on 18, sit vanhi on se Sedu, mikä on 63. Pinihan sanoi sitä Sebuks. Mä siitä tuli kans niinku ne nauru sillä. Sebu hei. Siis vahingos vai? Joo. Seppo. Se oli hyvä, kun ne tota, sen Niinan kanssa salakuljetti niitä hedelmiä. Katoitteko sä sen? Joo. Mä en oo vielä nähnyt. Seduhan laittoi niinku 2 isoa appelsiinia housuun ja sit se oli ihan niinku... Sit se kaiveli niinku niitä. Kelaatko se niinku, et muut haluu syödä ne vielä? No eikö sitten niiden piti piilottaa ne sinne taloon. Seduhan oli kaivannut ne tuolta niinku housuista. Sit se laittoi ne sinne kiukaan alle tai sinne niinku saunan lattialle. Sit se vaan otti ne. Sit se vei vaan niinku ne siihen hedelmäkulhoon. Että onko se sitten valittu just sillä perusteella, että ne on mahdollisimman erilaisia, tehnyt erilaisia juttuja? Joo, mä luulen kyllä. Miten paljon ne saa ottaa tavaraa sinne mukaan? Onko se joku maksimimäärä, että montako? Ei, mut siis olisitte sitten nähnyt, mikä matka-arkku tuolla yhdellä oli, siis Pinjalla. Joo. Siis ihan jumalattoman iso matkalaukku. Vaan yksi? Niin, siis todella iso. Okay. Ja sitten oli vielä sellainen lentolaukku. Mut mitäs me tehdään sitten, kun Pinja tulee? Me ajatellaan nyt, että se menee finaaliin, eiks niin? Ja sit se voittaa sitä. Me otetaan se lämpimästi vastaan, silleen korostetaan kaikkea sitä, mikä sieltä puuttuu. Eli vapaus, oma sänky, puhelin ja läheiset, hyvä ruoka. Se finaali on torstaina. Ja vaikka se nyt tippuu aikaisemminkin, niin pidetään sitten niinku se letin. Mulla olisi vielä töissäkin vapaa silloin perjantaina. Ei se putoa. Se on niin semmoinen edelleen vahva persoona. Se on niin herättää ne kaikki tärit äänestää vaan sen takia. Toivoisin, että sit kun nyt sieltä tippuu tätä porukkaa, että niitten äänestäjät niin kuin sitten äänestäis Pinjaa. Niin, että ne vaihtais sen. Niin. Ja just se niin kuin seuraajamäärä tai semmoinen fanikunta. Niin ehkä nekin on sitten niin Pinjan puolella. Seuraaks BB, että silleen vanhemmat ihmiset. Mä luulen, niin kuin, että Pinjan fanit on aika nuoria. Että ne ei välttämättä seuraa sitä. Pinjahan ei tykkää sanasta funny. Mitä me käytetään? Mikä silloin oli joku piinskuner? Piinskuner. Käyttää mun mielestä sanaa niinku seuraajat. Joo. Tai tilaajat. Se miten aito se on siellä. Okei, me puhuttiin siitä jo alussa, että se on niinku oma itteensä, mutta semmonen niinku, just että sillä ei ollut roolia päällä missään vaiheessa. Tosi semmonen niinku aito. Niinku monella oli alussa semmonen joku ihme rooli. Mm. Ja musta tuntuu, että Janne on kans niinku oikeassa elämässä ihan tommonen samanlainen. Niin kun porukka lähti pois, niin on sitten enemmän aikaa sitten per ihminen. Tää oli ihan näin. Tää on tämmönen Pinjan tervetuloa muisteluvideo. Joo, Pinjan muisteluvideo. Täällä muistellaan ja ootellaan Pinjaa. Tuntuu kuin joku puuttuisi.
Meiltä puuttuu pinja, mutta se on PP-talossa ja se tulee sieltä. Toivottavasti tulee voittajana, mutta vaikka ei tule voittajana, niin me otetaan se lämpimästi vastaan. Tykätään siitä silti. Kyllä. Tsemppiä pinjalle, vaikka se ei tätä nähdään. Mutta se kattoo varmaan tän sitten. Niin, semmosia lämpimiä ajatuksia. Ja muistelemme pinjaa. Ja kävi mitä kävi, niin olet silti tervet... meidän pinja. Olet tervetullut kotiin. Meille voittaja. Niin joo, pinja on meille voittaja. Nyt vaan kaikkien pitää äänestää Pinskoa. Äänestäkää. Nähdään seuraavassa videossa. Kiitos Eerin ja kiitos teille. Kiitos. Moi moi. Heippa. Heippa. Mä maistun paremmalta tommosessa pihkupullossa kuin semmosessa isommassa. Näitä on Tokmanilla aina välillä tarjouksessa. Mm. Niitä on 24.